tässä C-osassa mä sitten haluan johtaa nämä kysyntä- ja tarjontakäyrät lähtien ihan sieltä kuluttajan valinnoista ja toisaalta sitten tarjonnan tuolta yrityksen tarjontapäätöksistä. Eli tässä mennään pikkasen nyt sitten hieman matemaattisempaan lähestymistapaan, mutta tätä ei kannata säikähtää. Eli mun mielestä kuitenkin on tärkeää sitten säilyttää yhteys, että kun me ollaan aikaisemmin puhuttu noista kuluttajavalinnoista, että miten se kuluttajavalinnat nyt sitten heijastuu tänne markkinoiden kysyntään ja vastaavasti taas yrityksen tuotantopäätökset sitten tuonne markkinoiden tarjontaan. No tosiaankin tässä ollaan aikaisemmin otettu tuohon tuo kysyntäfunktio ja tarjontafunktio käsitteellisesti. Tarkasteltiin tuota esimerkkiä Nord Pool-sähköpörssistä. Mutta nyt sitten tosiaan, että mistä nämä kysyntäfunktio nyt sitten tulee ja mistä se tarjontafunktio sitten tulee, jos puhutaan tämmöisestä, että niin kuin kuluttajamarkkinoista. Ja lähdetään tosiaan niin kuin johtamaan ne ihan tuolta kuluttajan päätöksenteosta ja toisaalta yrityksen teoriasta. Ja tietenkin me havaittiin nyt siinä Nord Pool-esimerkissä jo, että näiden kysyntäkäyrän muoto vaikuttaa siihen, että miten niin kuin herkästi, esimerkiksi miten suuria hinnanmuutoksia siellä markkinoilla voi tulla. Ja siinä mielessä nämä preferenssien ja toisaalta tuotantoteknologian nämä, vaikutukset siihen markkinoiden tasapainoon on tietenkin mielenkiintoisia kysymyksiä. No, lähdetään nyt sitten siitä kuluttajan hyödyn maksimointi ongelmasta liikkeelle. Eli tämmöinenhän me käytiin läpi tuossa viime viikon aiheessa, eli ykkösaiheessa. Ja sitten mä lopuksi myöskin mainitsin, että siinä tapauksessa, että jos tämä kuluttaja ei nyt valmistakaan itse niitä hyödykkeitä, vaan ostaakin ne markkinoilta, niin tästä saatiin tämmöinen hyödyn maksimointiongelma semmoisen muotoon, että täällä kuluttaja valitseekin nyt tämmöiseltä budjettisuoralta, jossa ne kulutusmahdollisuudet riippuvat siitä niiden tuotteiden hinnoista ja siitä, kuinka paljon kuluttajalla on rahaa käytettävissä. No, jotta me saataisiin nyt sitten tämmöinen yhden tuotteen niin tämmöinen kysyntäkäyrä, ja niin mehän ollaan kiinnostuneita nyt sitten ei kahdesta tuotteesta, vaan yhdestä tuotteesta, ja miten se sitten se hinnanmuutos vaikuttaa sitten tähän kuluttajan kysyntään. Niin ajatellaan nyt ihan tämmöistä yksittäistä kuluttajaa ja ajatellaan tämmöinen tilanne, että kuluttaja on alun perin siellä alkuperäinen tämmöinen budjettisuora on semmoinen, että hyödykkeen yksi hinta on $50 tässä esimerkissä ja sitten sen tuotteen hinta laskeekin $25. No, kerrataan sitten vähän mitä viime viikon aiheita, että miten se kuluttajan optimaalinen päätös sitten tapahtuu. Eli meillä oli tämmöinen vähän vastaavanlainen esimerkki myöskin tuolla siinä kohtaa se opiskelijan se oppimisteknologia kehittyi. Vastaavalla tavalla nyt sitten, jos se kuluttaja ei tuota itse, vaan hän ostaa markkinoilta, niin tämä budjetti suora sitten siirtyy. Ja koska tässä nyt puhutaan ainoastaan tuotteen yksi hinnan muutoksesta, niin tämä budjettisuora ei siirrykään samansuuntaisena, vaan se vähän niin kuin kiertää. Eli jos me ei tuotetta yksi käytetä, vaan me ainoastaan ostetaan tuotetta kaksi, niin tietenkin silloin se hinnanmuutos ei vaikuttaisi mitään, mutta jos me kulutetaan molempia tuotteita, niin silloin myöskin tämän budjettisuoran kulmakerroin loivenee, kun tuo hinta laskee. Ja tässä kuvioesimerkissä nyt nämä vihreät käyrät on sitten niitä samahyötykäyriä. Eli sitten tämä kuluttajan valinta siirtyy tuolta pisteestä X pisteeseen Z. Ja tässä tietenkin nähdään, että koska tuotteen yksi hinta laski puoleen, niin kulutettu määrä kasvoi. Samalla myöskin täällä tulee tämmöinen niin sanottu tulovaikutus, eli koska kuluttajalla on periaatteessa, niin tämä kuluttajan ostovoima paranee siinä mielessä, että hänellä on ne samat tulot, mutta toisen tuotteen hinta laski, niin myöskin tämän tuotteen kaksimäärä
kulutus kasvoi nyt tässä. Eli sekä tuotteen 1 että tuotteen 2 kulutus kasvaa, siirrytään tuosta pisteestä X pisteeseen Z. No sitten tässä seuraavalla kalvolla me tehdäänkin niin, että me otetaan tähän toinen tämmöinen koordinaatisto mukaan. Ja siellä on edelleen tuo vaaka-akseli on yhtä lailla tuo tuotteen 1 määrä, niin kuin tuossa ylemmässä kuviossa. Mutta nyt sitten me tuo tuotteen 2 määrä korvataankin tuotteen 1 hinnalla. Eli me voidaan tehdä tästä tämmöinen periaatteessa siirtää sitten tuonne tuo alempaan kuvioon sitten, että siellä oli tuolla ensimmäisessä tilanteessa tuosta pisteestä X, niin päästään tuommoiseen X-pilkku tuolla alemmassa kuviossa. Eli siellä se tuotteen hinta oli $50 ja kulutettu määrä oli 3 kappaletta, 3 yksikköä. Sitten kun me päädyttiin tuonne uuteen optimipisteeseen Z, niin siellähän se tuotteen hinta oli $25 ja kulutettiin 4 yksikköä. Eli nyt sitten, miten me saataisiin tämä tämmöinen yksittäisen kuluttajan kysyntäkäyrä, niin me voitaisiin periaatteessa tehdä tämmöisiä vastaavanlaisia hinnanmuutoksia. Kuvitellaan, että meillä olisi joku tämmöinen laboratoriokoe käytössä, että me pystyttäisiin eri hinnoilla sitä kuluttajaa tarkkailemaan, miten hän tekee valintojaan, ja sitten me seurattaisiin tämän tietyn tuotteen kysyntää silloin, tai kuinka paljon hän ostaa sitä tiettyä tuotetta, kun se hinta vaihtelee. Niin tässä kuviossa, näissä kahdessa kuviossa mun mielestä niin kuin näkyy tämä yhteys sille, että miten tämä kuluttajan valinta tapahtuu, kuluttajan optimaalinen valinta, mitä tapahtuu tuolla näille samahyötykäyrille ja budjettisuoralle, ja miten näillä on myöskin yhteys tänne tämän yksittäisen kuluttajan tänne kysyntäkäyrään. No tietenkin, kun me puhuttiin tuossa aikaisemmin näistä käytettyjen oppikirjojen markkinoista esimerkiksi, niin silloin puhutaan tämmöisestä kuin markkinakysyntäkäyrä. Eli miten me saadaan sitten se markkinakysyntäkäyrä siitä tämmöisestä yksittäisen ihmisen kysynnästä, on tietenkin se, että me summataan sitten ne kaikki tietyllä hinnalla, että kuinka paljon yksittäiset kuluttajat kuluttaa, niin me otetaan summa niistä kaikista kuluttajista, niin me saadaan se markkinakysyntä. Eli se on vielä sitten seuraava vaihe siihen, että me johdetaan tämä tämmöinen yksittäisen kuluttajan kysyntäkäyrä, niin se markkinakysyntä on sitten summa kaikkien näiden ylikuluttajien. No mennään sitten tarjontapuolelle ja vastaavalla tavalla niin me voitaisiin myöskin tarkastella yrityksen voiton maksimointia. Eli mä korostin jo silloin aikaisemmin, että tämä yrityksen mallintaminen on hyvin analogista sen kanssa, miten me kuluttajaa mallinnetaan. Myöskin yrityksille me voitaisiin niin kuin piirtää tämmöinen mahdollisuuksien joukko ja sitten tämmöisiä periaatteessa samahyötykäyriä. Ja mä olen ottanut tälle kalvolle Koren kirjasta kuvio 7.5, jossa periaatteessa on tämmöinen esitys, eli nämä tämmöiset samat voittokäyrät kuvaa niin kuin tavallaan näitä samaa hyötykäyriä kuluttajan tapauksessa, ja sitten me voidaan ottaa myöskin tämmöinen mahdollisuuksien joukko, joka taas sitten riippuu siitä, että mitä nämä kysyntä näille tuotteille on. Eli me voitaisiin tätä lähestyä ihan analogisesti, mutta sitten toinen tapa ajatella tätä, jos me mennään vähän formaalimmin sitten tänne yrityksen teoriaan, niin otetaan sitten seuraavaksi tämä hieman tämmöisenä matemaattisemmalla tasolla. Ja tämä on oikeastaan sieltä kirjan Leibniz-osioista suoraan. Eli miten me voitaisiin sitten ajatella tätä yrityksen voiton maksimointia hieman formaalimmin. Ajatellaan, että Q on nyt se tuotettu määrä, jonka myöskin se yritys haluaa sitten myydä siellä markkinoilla. Ja merkitään sitten R, eli revenue on tämä kokonaistulo, mikä riippuu siitä määrästä. Ja sitten meillä on myöskin kokonaiskustannukset C, eli sekin riippuu siitä määrästä. Ja voitto on tietenkin tämä tulojen ja kustannusten erotus. Ja sitä yleensä ajatellaan yrityksen teoriassa, että yrityksen tavoitteena on maksimoida tätä voittoa.
No sitten ensimmäiseksi otetaan tarkasteluun tuo R-osa, eli mistä nämä tulot sitten muodostuu. Ja nyt jos me ajatellaan, että yritys kohtaa tämmöisen käänteisen kysyntäkäyrän, eli se hinta, jonka se saa tuotteesta, on myöskin riippuvainen tuosta Q:sta. Eli tämä PFQ olisi nyt se semmoinen kysyntäkäyrä, jonka se yritys kohtaa, tämä käänteinen kysyntäkäyrä. Niin silloin me saadaan tämä RQ on tietysti hinta kertaa määrä, ja jos hinta oli se FQ, niin se on sitten tuo FQ kertaa Q on sitten tämä tulopuoli, eli hinta kertaa määrä, mutta hinta myöskin riippuu siitä määrästä, koska tämä yritys kohtaa tämmöisen käänteisen kysyntäkäyrän. No mistä tämä sitten tämä C tulee? No ei mene tässä nyt tällä kurssilla nyt hyvin niin kuin yksityiskohtiin, mutta periaatteessa tietenkin kustannukset nyt saadaan siitä, että kuinka paljon tarvitaan työpanosta sen tuotteen Q-määrän tuottamiseen, kuinka paljon tarvitaan pääomaa. Ja yleensä tämä kustannusfunktio C määritellään siten, että se on pienin kustannus, mikä tarvitaan sen Q:n tuottamiseksi. Eli meillä olisi periaatteessa tämmöinen niin kuin tämmöinen tuottajan ongelma, että minimoidaan kokonaiskustannuksia, jotka koostuu tuosta työkustannuksesta, mikä olisi tuo kaksos-V kertaa L, eli wage kertaa times labor, ja sitten on R kertaa K, eli siellä olisi tämä R olisi semmoinen niin kuin pääoman yksikköhinta, ja K olisi sitten tuo pääoman määrä. Eli me minimoidaan sitä tuotantokustannusta siten, että meidän tuotantofunktio se pystyy tuottamaan sen Q-kappaletta tuotoksia. Eli tämä tämmöinen kustannusfunktio, menemättä nyt sen tarkemmin tähän yksityiskohtiin, niin se on kolmas tapa, miten me voidaan sitä tuotantoa mallintaa. Aikaisemmilla videoilla oli tämä tuotantofunktio F, mitä mä olen tässäkin käyttänyt. Eli se tuotantofunktio F on siis täällä toi F K:sta ja L:stä. Tämä oli se tuotantofunktio. Niin duaaliteorian perusteella me voidaan sanoa, että tämä C, eli kustannusfunktio, on ihan yhtä lailla pätevä tapa ja yhtenevä tapa mallintaa sitä tuotantoa kuin mitä myöskin tuo F. Samoin meillä oli se tuotantomahdollisuuksien joukko, ja silloinkin mä mainitsin, että sillä on selkeä yhteys tuon tuotantofunktioon. Eli meillä on periaatteessa erilaisia työkaluja tämän tuotanton mallintamiseen, mutta jos ne tehdään oikein, niin ne on kaikki ihan sisältää sen saman informaation yhtä lailla päteviä. Eli me voidaan hyödyntää myös tämmöistä kustannusfunktiota C. No mä tähän pikkasen otin teknisiä yksityiskohtia, koska tuossa oppikirjassa käytetään kustannusfunktiota C, mutta sitä ei oikeastaan selitetä, että mistä se tulee ja miten se liittyy nyt siihen tuotantofunktioon. Eli tässä pyrin sitä yhteyttä hieman eksplisiittisemmin avaamaan. Eli ne ei ole täysin irrallisia käsitteitä missään tapauksessa, vaan se tuotantofunktio me voidaan johtaa yksinkertaisesti tai kustannusfunktio me voidaan johtaa tuotantofunktiosta ja päinvastoin. Jos kustannusfunktio tiedetään, me voidaan myös johtaa se tuotantofunktio. Okei. No nyt meillä on nämä siis R ja C. No mitä sitten, kun yritys lähtee maksimoimaan nyt sitten voittoa? Eli nyt sitten tässä tapauksessa tämä yrityksen voiton maksimointi pelkistyy nyt tämmöiseen yhden muuttujan optimointitehtävään. Eli meillä on tämä Q, meidän pitäisi yrittää löytää semmoinen optimaalinen tuotantomäärä, joka maksimoi voiton. Ja nyt sitten aikaisemmin mä puhuin tästä jo derivoinnista, että miten sillä on tärkeä merkitys. Niin tietenkin me voidaan tämmöistä yhden muuttujan funktiota lähteä nyt derivoimaan tuon Q:n suhteen. No silloin me saadaan tietenkin derivaatta tuolle R:lle, eli tälle tulofunktiolle, ja sitten me saadaan derivaatta C:lle, eli kustannusfunktiolle. Ja tietenkin en tämmöinen optimointiehto on, että tänne derivaatta Q:n suhteen pitäisi olla nolla. Eli tästä seuraa se, että tuo derivaatta R:n suhteen täytyisi asettaa yhtä suureksi kuin derivaatta tuon C:n suhteen. Eli tämä voidaan sitten oppikirjassakin tästä puhutaan, että jos otetaan nyt nämä tämmöiset marginaalikäsitteet käyttöön, eli MR on marginal revenue, eli rajatulo, ja MC on marginal cost, eli rajakustannus. Eli tästä seuraa tämä tämmöinen
tämmöinen tavallaan nyrkkisääntö, että voitto maksimissa tämä rajatulon täytyy olla yhtä suuri kuin rajakustannus. Ja tämäkin tavallaan ehkä kirjassa vaan niin kuin esitetään, mutta se voidaan täältä ihan formaalisti, matemaattisesti johtaa täältä derivoimalla. Eli tästä tulee tämä tämmöinen sääntö, että voiton maksimissa rajatulo on yhtä suuri kuin rajakustannus. Ja näin täytyy väistämättä olla. No tällä on myöskin yhteys tuonne sitten, kun me mennään tuonne yrityksen tarjontapuolelle ja mikä on tarjontafunktio. Pyritään tätä nyt havainnollistamaan hieman tässä myöskin kuvion avulla. Eli tässä on myöskin tuolta kirjasta otettu, tämä oli tämmöinen autojen tuotantotapaus. Valitettavasti tuo kuvio näkyy pikkasen heikosti, mutta tällä ylemmässä kuvassa täällä on vaaka-akselilla on tuo autojen tuotantomäärä ja sitten on tuolla pystyakselilla on euroja, eli sillä esitetään se rajatulo, rajakustannus. Ja sitten tuossa alemmassa kuviossa on vastaavalla tavalla akselilla tuo tuotantomäärä, mutta sitten pystyakselilla onkin voitto. Eli nyt sitten tuo voitto on tämmöinen konkaavifunktio, eli se kasvaa ja sitten se lähtee alenemaan. Ja nämä kuviossa tavallaan tämä havainnollistaa sitä, että kun me etsitään tuo vihreä rajatulon ja tuommoinen violetin rajakustannuksen käyrien leikkauspiste, eli se on tuo kohta E, piste E, niin siellä kohtaa sitten myöskin tuo voitto maksimoituu, eli siellä kohtaa saavutetaan tuo korkein mahdollinen kohta tuosta voittofunktiolta. Eli tällä tavalla, jos ajatellaan, että yritys maksimoi voittoa, niin silloin se asettaa rajatulon ja rajakustannuksen yhtä suuriksi. Ja tässä kohtaa ehkä pitää vielä huomauttaa, että tässä esimerkissä ajatellaan niin, että yrityksellä on markkinavoimaa siinä tuotteen hinnoittelussa, eli ne autot, mitä se tuottaa, on jollakin tavalla uniikkeja, että niitä ei kukaan muu pysty just samanlaisia autoja tuottamaan. Totta kai niin kuin myöskin joku toisenlainen auto on sitten mahdollinen, mutta periaatteessa just samanlaista autoa ei pysty tuottamaan. Et usein jos puhutaan tämmöisistä kilpailullisista markkinoista, jossa meillä on paljon samanlaista tuotetta myydään, on paljon erilaisia tarjoajia. Otetaan nyt sitten autojen sijasta esimerkiksi polttoainetta, esimerkiksi bensamarkkina, niin meillä on useita eri tarjoajia, useita eri bensa-asemia, ja periaatteessa se laatuerot eri myyjien bensan välillä on niin häviävän pieniä, että niillä ei yleensä ole hirveästi merkitystä. Eli silloin, jos me puhutaan tämmöistä kilpailullisesta markkinasta, jossa sit on paljon suuri määrä näitä myyjiä, niin silloin se yrityksen kohtaama rajatulo olisi sama kuin se semmoinen markkinahinta siellä kilpailullisessa markkinalla. Eli tämmöisellä kilpailullisessa markkinoilla tämä tilanne muuttuu siten, että toi rajatulo on sama kuin se markkinahinta sille tuotteelle. Eli silloin tämä kysyntäkäyrä on tämmöinen vaakasuora, mutta sitten tai rajatulo on tämmöinen vaakasuora, mutta sitten rajakustannus on tuommoinen nouseva. Mutta edelleen siinäkin tapauksessa se voittoa maksimoiva yritys asettaa tämän rajatulon yhtä suureksi kuin rajakustannus. Eli tämä olisi tämmöinen kilpailullinen tilanne. Ja sitten tässä esimerkissä on periaatteessa tällä on jonkinlaista tämmöistä markkinavoimaa, koska tämä yritys kohtaa tämmöisen laskevan rajatulokäyrän, eli sillä tällä yrityksen omalla tuotantopäätöksellä ja omalla tarjontapäätöksellä on vaikutusta siihen hintaan, että millä se saa näitä autoja myytyä. Eli tällä on jonkun verran markkinavoimaa. Ei välttämättä tarvitse olla niin kuin mikään monopolituottaja automarkkinoilla, mutta kuitenkin sillä on jonkun verran tämmöistä esimerkiksi näiden tuotteiden differentioinnista tulevaa markkinavoimaa, mitä taas tämmöisessä niin kuin ihan täydellisen kilpailun tapauksessa ei olisi, eli silloin se rajatulo olisi vakio.
No nyt sitten ehkä tärkeä pointti, mitä haluan tässä nyt sitten tuoda esiin, että kun mietitään tätä yrityksen tarjontapäätöstä, että kuinka paljon se yritys valmistaa kuuta, mikä on tuo iso kuu, eli kuinka monta autoa se tuottaa ja kuinka paljon se tarjoaa, niin periaatteessa nyt tuo rajakustannuskäyrä on samalla kertaa se yrityksen tarjontakäyrä. Eli riippuen, että mikä se rajakustannukset on, niin paljon se määrää sitten tuolta sitten sen tarjonnan annetulla hinnalla. Ja tämä on ehkä helppo mieltää silloin, kun mennään tuohon edelliseen tapaukseen, että jos se tosiaan on se markkinalla se hinta on tämmöinen vakio P, niin tosiaan tässä tapauksessahan tämä on selkeää, että tämä rajakustannuskäyrä määrää sen, että mikä on tarjonta, jos se yritys ottaa sen hinnan P annettuna. Eli näin tästä rajakustannuskäyrästä, eli tästä MC:stä, se on samalla myös sen yksittäisen yrityksen tarjontakäyrä. Ja sitten meidän täytyy edelleen vielä siirtyä sieltä yksittäisestä yrityksestä sitten markkinoiden tarjontaan. Me saadaan se sillä tavalla, että me summataan yli kaikkien yritysten tarjontakäyrät, niin me saadaan se markkinoiden tarjontakäyrä johdettua. Eli periaatteessa silloin kun ajatellaan vaikka, että miksi tarjontakäyrä on nouseva. No tietenkin, jos hinta nousee, niin sen yksittäisen yrityksen kannattaa tuottaa enemmän, koska rajakustannuskäyrä on nouseva. Ja sen lisäksi tietenkin se, että hinta nousee, niin se houkuttelee mahdollisesti myös muita yrityksiä tulemaan tänne markkinalle ja tarjoamaan omia tuotteitaan myöskin. Eli sen takia meidän pitää myös muistaa, että me saadaan tämä markkinoiden tarjontakäyrä, niin summata yli kaikkien yritysten tarjonnat. Eli tosiaan nyt sitten tämä yrityksen tarjontamäärä riippuu siitä rajakustannuksesta. Ja mä tuossa siellä edellisessä videossa puhuttiin tuosta sähkömarkkinasta, ja siellä mainitsin, että esimerkiksi ydinvoimaloilla ja tuulivoimaloilla on hyvin, hyvin alhaiset rajakustannukset. Sehän ei tietenkään tarkoita, että ydinvoimalan kokonaiskustannukset tai myöskään tuulivoiman kokonaiskustannukset olisi alhaiset, mutta periaatteessa sen jälkeen, kun esimerkiksi näitä tuulivoimaa on rakennettu, niin se ylläpito on kohtalaisen halpaa. Mutta sen sijaan se investointikustannus on korkea, samoin myöskin ydinvoiman tapauksessa. Mutta sitten tämä tarjontapäätöshän riippuu nyt pelkästään rajakustannuksista. Ja jos me vielä kelataan vähän taaksepäin siihen miten esitettiin se yrityksen voiton maksimointi, niin huomataan, että siellähän ei nämä kiinteät kustannukset, ne ei vaikuta ollenkaan. Eli jos meillä on kiinteitä kustannuksia, joudutaan tekemään mittavia pääomainvestointeja, jotta saadaan tehdas rakennettua, niin nehän ei tässä enää sitten tarjontavaiheessa, ne ei enää vaikuta mitenkään. Ja juuri sen takia tämmöiset, niin kuin esimerkiksi ydinvoima, tuulivoima, pystyvät tuottamaan hyvin alhaisella rajakustannuksella, koska ne toisaalta vaativat sitten mittavia pääomainvestointeja. Eli siinä tavalla tämä tarjonta riippuu ainoastaan siitä rajakustannuksista, mikä niin kuin tavallaan tarvitaan lisää työpanosta, tarvitaan ehkä lisää materiaalia, tarvitaan lisää energiaa, niin sen takia tämä tämmöinen ainakin lyhyellä aikavälillä tämä tarjonta riippuu tästä. No pitkällä aikavälillä tietenkin sitten voi, kun ajatellaan, että myöskin tämmöinen niin kuin pääomakanta on pidemmässä tarkastelussa myöskin muuttuva, että silloin myöskin tämmöiset pääomakustannukset pidemmän aikavälin tarjontaan kyllä vaikuttavat, mutta lyhyellä aikavälillä niillä ei ole merkitystä. No sitten on myöskin tärkeä pointti tässä ehkä tuoda esiin myöskin tämmöiset, puhutaan tämmöistä uponneista kustannuksesta, englanniksi sunk cost. Että niillä ei myöskään pitäisi olla tarjontaan mitään merkitystä. Tämmöisiä uponneita kustannuksia voi olla myöskin tämmöiset, että on aikaisemmin käytetty esimerkiksi ydinvoiman, mutta myöskin tuulivoiman tapauksessa
tutkimus- ja kehityspanoksia, kun ollaan kehitetty sitä teknologiaa. Toisaalta on voitu tehdä markkinointikampanjoita, on myyty vihreätä sähköä esimerkiksi. Mutta tämmöiset kustannukset, jotka on käytetty, mutta joita ei enää voida saada takaisin millään, tehtiin mitä hyvänsä. Ne on semmoisia uponneita kustannuksia, joita ei pitäisi tämmöisissä niin kuin tarjontapäätöksissä ottaa huomioon tai ylipäätään voiton maksimoinnissa. No, sanotaan vielä, että nämä tämmöiset uponneet kustannukset, meitä usein, kun me itse tehdään päätöksiä, niin ne kyllä niin kuin tavallaan saattavat niin kuin myöskin aiheuttaa semmoisia päätösharhoja usein, että me edelleen niitä semmoisia uponneita kustannuksia lasketaan mukaan ja tavallaan tuota, että on yksi tämmöinen tyypillinen, niin kuin missä päätöksentekijät tekee harhoja, että ne edelleenkin laskevat näitä uponneita kustannuksia, mutta sellaisen niin kuin järkevässä päätöksenteossa niitä ei pitäisi ottaa mukaan. Ja onkin hyvä ehkä tuota, olla tietoinen tämmöisistä uponneista kustannuksista, jotta semmoisen harhan periaatteessa pystyisi itse välttämään, ettei lähde tuota, tavallaan niille laskemaan sitten tulevaisuutta koskevissa päätöksenteossa minkäänlaista arvoa, vaan periaatteessa niin kuin, jos me ajatellaan niin kuin tässä tapauksessa yrityksen tarjontapäätöstä, niin pitäisi ainoastaan miettiä sitä, että mitä se tulevaisuudessa tarjottu määrän tuottaminen maksaa, eikä sitä, että kuinka paljon se esimerkiksi tuotekehitykseen oli käytetty resursseja. Hyvä. No, viimeisellä D-videolla sitten mä vielä puhun vähän hieman yrityksistä ja niiden roolista markkinataloudessa. Eli otetaan vielä neljäs tämmöinen lyhyt video tähän kakkosviikolle.